Hyvää iltaa, hyvät katsojat, nyt tänä iltana tästä sarjassa puhumme suorastaan viiltävän kipeästä asiasta, joka usein meillä on jäänyt käsittelemättä. Meillä täällä studiossa on vieraana nimettömänä pysyttelevä Kuuno Haimi ja olemme aivan hänen itsensä kannalta pyytäneet häntä koko haastattelun ajaksi muuttamaan ääntään, jotta häntä ei tunnettaisi. Myöskään emme ole iljenneet näyttää hänen kasvojaan. Me olemme valaisseet hänet niin, että hän pysyy varjossa. Kuuno, sä oot entinen hiihtäjä. Kyllä. Milloin sä ensimmäisen kerran elämässäsi kokeilit hiihtämistä? Koulun hiihtopäivänä. Lainasuksilla. Ja ensi kosketus hiihtoon oli jotenkin vangitseva sitten, että jäit ikään kuin... Minä lumoutuin siitä. Ahaa. Entä sitten milloin huomasit ikään kuin jääneesi siteisiin ja että siitä on hyvin vaikea päästä. Milloin sä huomasit ajattelisi, että tää on nyt tätä? No niin, oppikouluaikana, jolloin mä jo vapaa-aikani käytin. Mähän olin siinä vaiheessa salahiihtäjä. Jaa. Mä isän ollessa töissä mä varastin isän sukset ja sauvat myös eteisen kaapista ja hiihtelin monta tuntia päivässä ennen kuin isä tuli kotiin. Mä haluaisinkin tässä varoittaa kaikkia vanhempia ja sanoa, että kannattaisi pitää ne sukset vaan lukkojen takana ja sauvat, ettei niitä lapset pääsisi kopeloimaan, ja koska ei lapset ymmärrä. Ei. Lapsen mielihän on herkkä. On toki. En minäkään tajunnut ennen kuin mä olin täysin koukussa. Voi sentä. No, miten sitten tästä eteenpäin? Milloin sä, kuinka pitkälle sitä saattoi mennä tässä hiihtämisessä? Sitten mä siirryin urheiluseuraan. Ei kai. Kyllä. Herranjestas. Mä olin 14 vanha ja mulla oli jäsenkortti, kuvallinen jäsenkortti urheiluseuraan. Kuva kanssa? Kyllä, Saarijärven ponnistus. Oh. Urheiluseuran nimi. Siinä vaiheessa mulla oli jo seuran verkkarit. Mä sain sukset seuran kautta. Mä olin mennyttä miestä. Selvä. Miten nämä tällaiset esikuvat vaikutti sinuun tuossa vaiheessa? Sä olit melkein nähnyt hiihtourallasi kaiken. Mä oon käynyt niin syvällä kuin hiihtämisessä voi käydä. Ilkeätkö sinä palata noihin aikoihin kertomalla meille niistä jotakin? Ai. Totta kai. Niin. Mä olin... Siinä vaiheessa mä sitten rupesin jo kilpailemaan. Jaa. Aluksi tietysti ihan oman seuran sisällä sitten tuli seuran edustuksia, piiritason kisoja. Ja pahimmillani mä olin maajoukkueen leirillä ja... Maajoukkueen leirillä? Olympia valmennettavissa. Voi kamala. No... Miten? Entä sitten? Jatka. Ei saa jättää sisään. Siinä vaiheessa mun elämäni oli pelkkää hiihtoa. Mä en ajatellut mitään muuta. Mä näin unia laduista, sivakoinnista, sauvoista, suksista. Mulla ei ollut mitään muuta koko elämässä. Oliko niin, että se pahin vaihe oli se, kun sinut valittiin viestijoukkueeseen Juha Miedon ja Harri Kirvesniemen väliseen lenkkiin? Oli. Voi. Se oli pahin. Silloin mä tiesin olevani kaikkein syvimmällä siinä, mutta se oli mulle myöskin tavallaan pelastus. Niin. Koska siinä vaiheessa, kun mä hiihtojoukkuessa aluksi sain viestikapulan, tai kun se Kirvesniemi löi mua selkään, mä katsoin sitä, mulle välähti päässä, tuossa ihmisessä on jotain saatanallista. Aivan. Ja kun mä hiilin sen oman kiekkani. Joo. Ja taputin Juha Mietoa selkään. Niin. Silloin mä tajusin, onko tää mun elämäni tätä.
Vai haluaks mä jotain oikeeta elämää? Haluaks mä ylös tästä Gehenasta? Niin. Ja siitä alkoi mun tieni takaisin ihmisten pariin. Aivan. No millä sä pääsit siitä sitten? Mikä on se keino, millä sä pääsit eroon hiihtämisestä? Viinalla. Ai ku hieno. No. Voi jukra. Mä join päivittäin 2-3 pulloa kirkasta viinaa. Niin, ei siinä paljon suksilla pysy enää. Ei. Niin, se on. Ja siinä tuli sitten tehtyä kaikenlaisia. Mä poltin koko hiihtojoukkueen sukset siinä pihalla. Ai ku hieno. Ja tanssin alastomalaisen nuotion ympärillä sulka takalistossa. Ai kun vapauttava. Se oli mulle vapauttava kokemus, mut heitettiin niin pihalle sieltä ihan sananmukaisesti alastomana. Mulla oli 42 astetta kuumetta, mä olin sairaalassa monta viikkoa. Joo, ei tullut hiihtäminen mieleen. Ei, mä olin vapautunut, mä olin vapaa. Kiitos, Kuno Aimi. Kiitos. Hyvät katsojat, eikö tää ole kamala tarina? Opiksi ja ohjeeksi kaikille niille, jotka katselevatkin himoiten suksi. Ei se kannata. Ei.